Sunnuntaina on Ruotsissa suorastaan jalostuksen juhlapäivä, nimittäin suurkatselmus vuonna 2021 syntyneestä ikäluokasta. Tamma Kriterium eli Oaks ja Kriterium karsinnat täyttävät Sulvalan sunnuntain. 7-vitosta pelataan. Rytmikäs sade täällä Vermossa antaa taustatukia Rikun vihjeille ja lähdetään käymään kohteita läpi peliliikkeelle sunnuntain 6. lähdöstä. Ja Kriteriumilla nimenomaan lähdetään matkaan. Kriterium karsinnoissa juostava matka tuttuun tapaan 2640 metriä. Ja Riku, mitä tarjoilee ensimmäinen karsinta? No aloitan tuosta numerosta 11 Bootsman, koska se jotenkin hyvin kannattelee tätä teemaa, että nyt suomalaisilla on kyllä iso rooli tässä näissä karsinnoissa ja tässä 75-pelissäkin, että ei pelkästään Santtu Raitala ohjasta eikä tietenkin Nurmoksella on aina niin kuin totutusti, mutta tämähän on Oraviston tallin eli Hyrjäisten ja Anderssonin oma kasvatti tämä Bootsman ja todella vahva hevonen ja todella lupaava on ollut, vaikka tuossa vaikka nyt on 2. ja 3. taulussa viimeisenä startteina, niin aloitti voitoilla, niin on sitten, en kyllä yhtään epäile laittaa sitä ykköshevoseksi, mutta tässä on sitten kuitenkin niin hyvät hevoset vastassa, että ja tuolla sanotaan, että kyllä ne lähtöpaikat vaan 2600 tai ei, niin tuppaa vähän merkaamaan nykyraviurheilussa, niin varmistin sitten kuitenkin, mutta jotenkin on kyllä hirmu kiinnostava suomalaistaustainen hevonen tässä. Hermes Boko oli tosiaan Hyrjäisen Tanen valmennettava aikanaan ja kovasukunen hevonen, niin että okei, 5. iso Z nyt kevennetään niin kuin melkein kaikilla Redenin hevosilla sitten tähän kovaan paikkaan, niin kengitystä ja on ollut mielenkiintoisen näköinen sekin, niin on kova vastustaja. Samoin 9 Landomeras oli tuolla Gävlessä E3 toisessa startissa 3. Mutta silti mun mielestä ei kyllä niinku tavallaan jotenkin hevosena riitä esimerkiksi Bootsmanille, mutta otetaan nyt mukaan 10 Cashman, sillä jää jossiteltava sekä siellä Gävlessä laukkas menestystä, jonkunnäköistä menestystä loppukurvin lopussa ja sitten viimeksi jäi täysin ajamatta, niin on mielenkiintoinen hevonen numero 10 ja vielä 4 Ironic Man, tavallaan sekin jäi pikkusen niinku pussiin, että vasta myöhään sai tilaa ja tuli hyvin loppua viime startissa ja nyt Markus Wedbergin valmennettavia jostain Erik Adielsson, niin siinäkin semmoinen kuskin parannus, niin laitoin sitten lopulta monta, vaikka mulla on aika hyvä fiilis tuosta 11 Bootsmanista. Joo, vakuuttavaa näyttöä. Bootsmanilla kyllä. Toinen kohde ja edelleen Kriterium karsintaa 2640 metriä ryhmäajolla ja täällä sitten kokemattomin eli 5 Steady Express on varteen otettava voiton tavoittelija. Kyllä, Johan Untersteiner on jotenkin aika päättäväisesti rakentanut hevosta tätä kohti ja paras startti on viimeisin startti ja oli tuo hirmu esitys Laukan jälkeen tuo Jägersruukin, niin tosi kyvykkäästä hevosesta on kyse ja jotenkin tykkään siitä semmoinen, että ei mitenkään pullaile, vaan hyvin lunki hevonen, joka sitten kun pyydetään, niin lisää aina vauhtia, niin voi tulla vaikka aika kovakin hevonen tästä 5 Steady Expressistä, että toisaalta sitten taas 8 Grand Circuit, jos tekee samanlaisen juoksu kuin viimeksi lyhyellä matkalla, mutta vähän järkevämmällä vauhdinjaolla, niin on erittäin kova tuolta Kasiradaltakin, mutta se jäi vähän painamaan liikaa, kun oli 0,8 avaus. Kesti sitten todella hienosti tuolla kovia hevosia vastaan tuolla Barry Sokerissa, mutta nyt 2 ja 6 ei saa kyllä samalla lailla pöheltää ja se on vähän just ongelmallista, kun Kasirata, että tavallaan pitäisi kuitenkin vähän ladatakin siihen lähtöön, että pääsisi johonkin asemiin, mutta varmaan jätetään jotain silmälappuja pois, niin se ei ehkä ihan yhtä terävä sitten ole, mutta kyvyt ei jäänyt epäselväksi viime startista. Ja sitten suomalaisista tässä tavallaan edustaa 4 Broker Artist, norjalainen Erlend Rennesvik ohjastaa ja Anders Lundström Walden valmentaa, niin sehän on International Hacienda, Tapani Raunio ja Juha Saarijärven kasvattama hevonen, niin ollut tosi hienoa. Et kävi tuolla Oomyssä tuossa elokuussa, siinä ei ollut ehkä ihan parhaimmilla eikä oikein riittänyt siinä ruotsalaisia ikätovereita vastaan, mutta sitten nuo 2 viime starttia, niin jotenkin on mennyt oikeaan suuntaan mun silmissä se hevonen. Todella hieno hevonen ja haluan sen vähän niin kuin yllätysmerkkinä tuohon mukaan. Sitten taas paljon peliä kerää 2 Monster Wine, joka oli ehkä, niin kuin, ei nyt ikäluokan paras, mutta ei paljon muuta 2-vuotiaana, mutta mun mielestä se on ollut niin kuin melkein kilpailukunnaton noissa, niin ei mahu mun lapulle noissa tämän vuoden starteissa. Jotenkin se karotti sen viimevuotisen vireensä, niin mennään noilla 3. 3. kohde ja sitten Tammat radalle, eli Trav Oaks karsinta 2140 metriä ryhmäajolla. Ja suomalaisjuhlathan saattavat hyvinkin jatkua. E3 Sankaritar 9 Screen Time Limit, Laakkosten veljesten tykki. Rikun varma.
Kyllä, ja vaikka häviski viimeksi, niin SG Empressille, joka on ehkä sitten kovin vastustaja tässäkin ja ikäluokan niin kuin kuningatar, niin ei ollut mitään vikaa kyllä esityksessä. Tässä nähdään alussa viitosradalta lähtee Daniel Wäjersten ohjastettava, ja siis Mikko ja Hannu Laakkosen kasvatti ja omistama hevonen, ja mun mielestä täällä on vielä lisää Laakkosten hevosia näissä Oaksin Tamma Criteriumin karsinnoissa, niin he on tosi jotenkin ratkaisevassa roolissa tässä ikäluokassa nyt. Mutta tämä on hirmu hevonen ja hirmu hieno hevonen tämä Screen Time Limit, ja tosiaan ei mitenkään ihan ilmatteeksi saanut, kun Jorma Kontio-ajokin jäi vähän painamaan, niin joutui vähän niin kuin väkisin käydä hakemassa sen keulan tässä alussa, ja sitten niukasti päästään, tuossa kohta nähdään, niin SG Empressin, joka voitti sitten E3 seuraavassa startissaan, niin ohitsee, mutta mun mielestä on päässyt helpoimpaan karsintaan ja on tosi jotenkin stabiilia, varmaa tekemistä ja oli hyvä tuossakin startissa ja vähän ehkä tavallaan niin kuin Daniel Wäjersten ei halunnutkaan käskeä, mentiin niin 0-0 ja sillä tavalla, niin en mä tiedä, säästellen hävisi, no ei tietenkään olisi varmaan mielellään voittanut, mutta joka tapauksessa hyvä startti alla, niin nämä hevoset se melkein kiertää, jos on vaan terve. Eli tässä nähdään, SG Empress on tosiaan kova hevonen tässä ikäluokassa, sillä on isoin tili tällä hetkellä, mutta Screen Time Limitillä on kanssa iso tili ja se on todella hyvä. Ja niin kuin nähdään, niin aika eleet Daniel Wäjersten siellä istuu, vaikka kaveri menikin ohi, että säästetään sinne Oaksiin niitä voimia. Kyllä. Sitten 4. kohteeseen ja jälleen palataan Criterium-karsintoihin. Puolta kierrosta pidempi matka ryhmäajolla ja millä teeseillä isketään 4. kohde ja 4. keila kumoon. 2. Dream Mine, Jörgen Westholm on siellä suosikkina. Kyllä, jos se olisi ollut samanlainen tuohon Sulvalla viime starttiinsa kuin mitä se oli E3-finaaliin tuossa kesäkuun lopussa tuolla Färjestadissa, niin josta meillä on kuvaakin, niin laittaisi varmaksi yksinkertaisesti, että lähtee parhaiten tai sanotaan niin hyvin, että pystyy torjumaan ulkoa. Lähtevät tuossa noin niin kovassa avauksessa täyden matkan E3 ja sitten hallitsee aika mielimäärin tätä lähtöä ja oli vahva esitys, mutta viimeksi oli vähän jotenkin, tosin oli taukoa, että ehkä se selittyy sillä ja on tähdätty tähän näin, mutta mun mielestä se loppusuora esitys ei ollut niin vakuuttava, paino aika paljon sisäänpäin ja sillä tavalla, niin en laita varmaksi. Ja sitten tässä Inaki Z5 vastassa, jolloin pelkkiä voittoja ehistä starteista ja Laukan jälkeen oli tosi kova toi uran avaustartti ja sillä kanssa kenkien kevennys, mutta ei vielä jäädä siihen, vaan tässä on vielä muitakin kovia. 8 Hennessy Matter, todella hieno ollut ja oli kyllä upea viimeksi johtavarinnalta, vaikka hävisi maalikamerakuvassa tuolla Värisookerissa, niin erittäin hyvä hevonen Matias Dusenthalista. Ja vielä 9 Waalman, niin jotenkin teki hirmu juoksu viimeksi Laukan jälkeen ja on tehnyt hyvän vaikutuksen muuhun. Ja Roger Waalman on jotenkin palannut vähän niin kuin maailmankartalle ravivalmentajana, osaa tämän homman ja on voittanut isoja lähtöjä ennenkin. Niin ja sitten nimikko hevonen vielä, niin sehän sattuu, niin mennään olla 4, mutta tuossa on kyllä, tähän on sattunut monta kovaa tähän karsintaan. 5. kohde ja sitten taas tammat asialla 2140 metriä Tamma Criterium karsinnassa juostava matka ja täällä on sitten Santtu Raitelalla ajotehtävä, minkälainen saumanumerolla 10 Queen Gold. Kyllä se ihan kelpo hevonen tähän on, että vähän pienellä voittosummalla vielä, mutta ei ole mun mielestä mitenkään, vaikka on vielä 0 voittosarakkeessa, niin oikein hyvä hevonen, mutta sanotaan, että on tosi eturivissä sen verran jotenkin kokeneempia ja kovia hevosia, että voi olla vaikeita ihan voitosta ajaa, mutta kyllä nämä on aika yllätyksellisiä tämmöiset tai Oaksin karsinnat tavallaan, että ja Santtu osaa kyllä loihtia niitä hyviä juoksuja sillä, niin en mä ihan niin kuin mitenkään ylikään sitä vetäisi, mutta sanotaan, että mä olin kuitenkin aika lähellä laittaa toisen Laakkosten hevosen 5 Viviljonin varmaksi, että toi viimeinen esitys oli kyllä niin vakuuttava, kun se aivan niin kuin johtava rinnalla aivan niin kuin katos maisemaan, niin oli niin hieno esitys, että jotenkin nyt on löytynyt ja sitten balanssit ja muut niin just oikeaan aikaan ennen Oaksia. Niin, mutta sitten kuitenkin, miten tämä juoksu tulee menee. 6 Botnas Lady jäi kanssa tuolla Breeders' Crownin karsinassa tuolla Halmstadissa kovan hevosen
taakse pussiin ja avaa erittäin lujaa, että se on varmaan se ekakeulan ottaja, ja mitä sitten Robin Bakker tekee Niklas Korfitsenin valmennettavalla, niin se ratkaisee vähän Vivilionin elämää tässä, mutta jos Vivilion pääsee keulaan tässä lähdössä, niin en oikein näe, ja pitää tasonsa niin, että siitä tullaan kukaan ohi, mutta otan vielä kolmannen hevosen, 8 Scarfo Pelli, niin se oli ihan ok tuohon Gävlen E3. Siinä oli vähän jotenkin se matkavauhti vastaan, että siinä ajettiin tosi hiljaa matkalla ja sitten 0-0 loppu, niin kun se oli siellä loppukurvissa 3 ilman vetoapua, niin se tuli ihan yhtä hyvin kuin kaikki muutkin maaliin, mutta se oli vaan jotenkin tekemätön paikka, ja Björn Goopkin on kyllä aika hyvä tämmöisiin paikkaan sekä kuskina että valmentajana virittämään hevosia, ja hyvät näytöt tällä Scarfo-pelinillä, otetaan se vielä. Hevonen, jolla on iso voittosumma ja 0 voittoa, 11 Pretty Melinda, ja se jäi vielä viime startissa pussiin, mutta silti jotenkin niin tässä on mun mielestä niin paljon paremmat hevoset tai yhtä hyvät, vähintään yhtä hyvät tai jopa paremmat hevoset tuossa eturivissä, niin jätän sen varahevoseksi tuon 11 Pretty Melinda. 6. kohde ja jälleen Kriteriuma karsintaa ja suomalaissävytteinen sunnuntai. Saako jatkoa? 10 FaceTime Dream Rikun toinen ankkuri. Timo Nurmos treenaa. No sanotaan, että juteltuani tästä hevosesta Nurmoksen kanssa, niin jäi vähän sellainen tunne, että tämä voittaa Kriteriumi, mutta eihän nämä pitää ensin ajaa ja takarivi sattui tähän näin, mutta olipahan tämä esitys kyllä, tämä viimeinen startti, että just se kunnon ajoitus, ja Timo Nurmos on äärimmäisen taitava oikein velho laittamaan niitä Kriteriumin voittajia, niin tässä nyt sitten ihmettelen, jos ei prosentit esimerkiksi vähän käänny, kun nyt tässä kohtaa, kun tätä vihjettä tehdään, niin 11 Phantom Express, joka on ikäluokan kovimpia ja sekin voitti johtavan rinnalta viime starttinsa, niin se on iso suosikki ja FaceTime Dream vasta vähemmän pelattu, mutta tässä nähdään, kuinka se hyviä vastustajia vastaan niin suorastaan leikittelee siitä johtavan rinnaltakin. Niin kuin FaceTime Dream meni johtavan rinnalta 12.5 täyden matkan ja Phantom Express meni Sulvallassa 13.5, niin mä en ymmärrä, ja FaceTime Dream voitti helposti ja Phantom Expressillä oli kaikki pelissä, niin mä en oikein ymmärrä, että miten tässä voisi olla, niin vaikka voittosummat okei, Phantom Express on tienannut yli 10 kertaa enemmän kuin FaceTime Dream, mutta siitä huolimatta niin mun suosikki tähän lähtöön on 10 FaceTime Dreamia. Ja jotenkin Timo Nurmoksesta huoku sellainen fiilis taas, että näinköhän siellä nähdään taas sama mies siellä voittajakehässä, mutta niin varmaan ne prosentit vähän muuttuu, mutta jos tämä nyt pysyy tällä, että Phantom Express esimerkiksi pysyy suosikkina, niin kyllä tuntuu edulliselta se FaceTime Dream, ja minä menen ainakin sen kelkassa syteen tai saveen. Niin, ja reilun parin viikon kuluttuahan voittosummat voivat olla ihan toisinpäin. Saattaa olla näin. Nopeasti vielä Kulman Evo numero 3 Raitala. No se on tosi lupaava hevonen, ja sanotaan jossain toisessa karsinassa. Tässä on sama kuin monta kertaa Suomessakin näissä isoissa ikäluokissa. Mutta eihän niitä saa, joku systeemi täytyy olla, millä ne valikoituu, mutta on jotenkin hyvin eri tasoisia nämä karsinat. Niin tässä nyt nimenomaan FaceTime Dream, Phantom Express on niin tosi kovat hevoset, että jossain toisessa karsinassa mä olisin laittanut Kulman lapun ilman muuta, Kulman Evon lapulle ilman muuta, että on hyvä hevonen, mutta nyt jotenkin tuntuu vaan, että on pikkusen liian korkeita taloja sitten kuitenkin, mutta toivotaan, että silloin ainakin etuna toi paljon parempi lähtöpaikka kuin noilla isoilla suosikeilla. Ja Tamma-kriteeriuma karsintaan päättyy Sulvalan sunnuntainen 7-5 ja siellä 3 merkillä mennään. Lähdetään liikkeelle numerosta 11 Ready to Run HC. Se on tehnyt todella hyvän vaikutuksen meikäläiseen, ja esimerkiksi tuossa Gävlen E3, missä se jäi 5, niin se tuli kyllä ihan parhaiten loppuun ja hävisi niitä muita kärkisijoja tosi vähän ja tuli ihan toivottomista asemista, ja just nimenomaan se oli se vauhdinjakokin vielä niitä takahevosia niin paljon vastaan, tuli kyllä jotain ihan 0-0 sen ja avaruuskaistaa pitkin se Anders Erikssonin hevonen. Sitten kävi Halmstadissa ottamassa Breeders' Crown alkuerävoiton. On mun selvä ykköshevonen, että okei, tässäkin niin 7 Olivia Brossilla on jotenkin paljon isompi voittosumma ja ehkä parempia näyttöjäkin, 10 aikakin siellä, niin, mutta silti mun ykköshevonen on selvästi Ready to Run HC, että mun mielestä niiden nuolet osoittaa eri suuntaa. Olivia Bross on jo ollut aika kovissa keitoksissa tällä kaudella ja Ready to Run HC taas on menossa hirveätä vauhtia ylöspäin urallaan, ja sitten peliprosentitkin ainakin tässä kohtaa on, että Ready to Run HC on paljon vähemmän pelattu, niin mä pelaan tosi mielellään sitä 11 Ready to Run HC:tä, mutta kyllä se Olivia Broski kova hevonen tähän lähtöön. Ja sitten otetaan vielä yksi vielä paljon pienemmillä meriteillä mukana oleva 2 Goodread Face, niin onnistuisiko Adrian Colgjini nyt tässä
taas pitkästä aikaa tämmöisissä yhteyksissä, että on ollut sekulia ja laukkoja ja sillä tavalla, mutta oli niin hieno toi Aubyn startti ja voitti niin nauraen ihan yläpystyyn, aika hyvän lähdön kumminkin, sai kyllä hyvän juoksunkin ja sitten hevonen pysyi jotenkin paljon paremmin rauhallisena ja balanssissa, just sopivan juoksunkin, selkäjuoksu ja loppusuoralla karkas maisemiin ja nyt on hyvä lähtöpaikka nopealla avaajalla, niin varoitus tuosta kakkosesta Goodrin Face, että se on vähän sellainen tyypillinen Colgini hevonen, että vinna eller first vinna, eli taivas tai helvetti, ne on lähellä toisiansa, mutta jos se on niin hyvä, mitä se oli viimeksi ja tasapainoinen, niin se on vaarallinen tässä näistä asetelmista. Ja päätteeksi vielä Raitalan 12 Chapter 1. Se on ihan yhtä hyvä hevonen kuin mikä tahansa muukin tässä, mutta yön musta paikka tekee sen, että Raitalan pitää tehdä taikojaan, että jotenkin pitäisi päästä sisäkautta tuolta pujahtamaan tai jotain, mutta se on oikein hyvä hevonen tähän lähtöön ja harmittavaa, kun Raitalalla oli niin hirmu huonot lähtöratatuurit useimmissa tapauksissa noihin Sulvallan sunnuntai-startteihinsa. Kiitoksia Rikulle tipseistä ja ei muuta kuin suurta Sulvalan sunnuntaita koskien pelionnea teille kaikille.